ehkä pienen ainoa tämmönen joku, mitä mä muistan, että ammattia, mikä halusi tulla, oli rekkakuski. Mutta semmoista oikeastaan vähän tulikin. Tullut ajettua Eurooppaa ympäri niin paljon veneiden kanssa. Ehkä yksi huonompi purehduspaikka on ollut niin se Qingdao, missä me Pekingin olympialaiset purehdittiin. Se oli niin kevyt tuulinen paikka, että hyvä kun saatiin siellä kisat läpi vietyä. Mä oon ollut pienellä balettitunneilla. Oli MM-kilpailut pari viikkoa sen jälkeen, kun esikoinen syntyi. Siinä oli jotenkin pää vähän sekaisin ja en tiedä mitä, mutta silloin meni kaikki aika pieleen. Nähdään tarpeeksi kavereita. Ja kaverit oli ehkä semmonen, että jossain vaiheessa kaverit ymmärsivät aina, kun ne kutsumat johonkin, niin jota en mä ikinä päässyt, kun mä olin reissussa, niin ne kutsut sit loppu jossain vaiheessa. Jos on joku kylmä ilma jossain Etelässä tai Etelä-Euroopassa tai jossain muualla, niin ne niinku luulee, että me pärjättäis aina jollain teepaidalla. Vähän ihmeessä, jos on ekana vetämässä pipoa päähän tai jotain hupparia pistämässä päälle. Että ei me olla ehkä niin karaistuneita kuin luulen.